Joo, terve vaan tässä. Oven vaihto niin on tällä hetkellä menossa. Sehän ei mennyt niin kuin piti. Mä oon saanut asiakkaa tätä ovea kauan aikaa sitten. No vuosi sitten sain sen. Ja sanoin, että ota siitä hyvä ovi, ettei se tarvii sitä ollenkaan sitä ovea. Mä ajattelin, että no, mulla on yksi semmonen rikkinäinen ovi tossa, että kyllä se sen tilalle käy. Eihän se käy. Ensinnäkin tää ovi on niin kiero. En mä kysynyt kyllä mistä se on saanut se oven, mutta se on varmaan joku viallinen. Tässä on nyt vähän liikaa. Tää on niinku liian tiukka sit tää ovi. Mähän otin täältä, mä koitin hakata noita saranoita, mutta se ei hirveästi anna periksi. Täältä otin ronskisti vaan täältä pois, että saisi sen menemään tonne sisälle päin, mutta ei se mene tarpeeksi. Sitten kun se menee liikaakin, se on jotenkin liian tiukka tää ovi. Sitten se ottaa tuolta kiinni, niin ei se niinku yksinkertaisesti vaan. Ei tää toimi, tää on parvekkeelta alas vaan koko ovi heitettävä, niin sillä sitä pääsee. No joo, nyt on vanha ovi takaisin siinä ja toimii ihan normaalisti. Ei oo sen suhteen mitään, en tiedä mikä valmistusvirhe siinä oli sitten siinä ovessa, mutta en mä sitä jaksanut ulos kantaa. Mä otin sille paremman reitin. Tuolla se nyt lepäilee, jospa se oppis siitä tuokin ovi. Ei mulla muuta sitten tässä näin, että jos tykkäsit videosta, niin tilaa ihmeessä kanava. Morjens.